Ei, se on eskortti. Sitten otat eskortin muuten. Onko siis muita? Aina paljon. Tää on manuaali. Facebook-kama. Mennään nyt. Niin hyvä. Haita kiiry. Ei varten samasta vaihteesta. Oikea linkku. Aika nätti. Nyt meni nätti. Oho. Jyrkkä oikee. Ei sitä. Sipu joko Suomen kanssa laitat video Facebookista. Tää on pasesta. Mistä hajoat? No escort valtialla. Oi, Tommi oikein. Ei oo jyrkkää. Mä oon linkku. Eskortti on näin. Ooo. Ja tehdään samalla vaihteella koko pätkää. No kun nekosen. Se on kyllä ykkösen. Ooo. Mutta oppinut lisää sekuntia. Eikö sitä kun ne osua? Eikö mene yhdessä? Ai, ei vedä. Joo, näistä. Täydellisesti. Nyt se nyt vaihtaa, kun se samalla koko ajan. Vaihtais. Yli kierrottiin meidän. Eikö se vain kolmoselle väliin? Matti, sun tielle. Tässä tulee Facebook-kamaa. Nyt ollaan niin kovin jätkiä. Älä. Äijä näyttää 15 pelata rallipelejä, jossa on tennis. Älä. Piti on lämpälle. Vittu Kun mulla oli Eelika pikku. Voi niin. Ilta. Mikä vittu toi merkki oli saatana? No eihän oo. Onhan. Vittu tämmössä on perä. Minä painaa jarruun käy. Vittus kääritään jarruun. Temppas. Oi. Onko sulla vaihtoehto? Oi. Aika loppu.